niin tehdään sillä, että ensin juodaan piimää jonkun verran. Ei siinä muuten mitään väliä, mutta piimää on mukavampi röyhtäillä kuin paloneste. Tuo paloneste ihan oikeasti maistuu vähän pahalta. Ja se maistuu sitä pahemmalta, mitä lämpimämpi ilma on. Et kaikkein paras keli, missä mä oon koskaan puhaltanut, se on ollut semmonen niinku -18 astetta. Toi itku ei maistunut yhtään miltään. Toi on niinku siis vastakeli. Mut se vaan, että kun otti tosta tangosta kiinni, niin näpit oli 2 sekunnin jälkeen niin jääs, että kun toinen heitti sen tangolle sillä että kyllä mä sen kiinnikin saisin, kun mä ajattelin, että kun toi heittää, niin mä pistän sormet kiinni, niin se jää siihen väliin. Toinen semmonen asia, mitkä on tämmösiä mielenkiintoisia henkilökohtaisia mieltymyksiä, niin on se, että mä tykkään ihan hirveästi tosta 2 vaihtoehdosta, niin suklaa on se parempi vaihtoehto, jos sitä vertaa tohon piimään. Ja silloin kun maistaa ton suklaata, niin ei se tunnu ollenkaan niin pahalta kuin piimä. Sen suklaan tarkoituksena on se, että se jää tohon suuhun niin, että me saadaan tää paloneste, mikä tässä on, niin ei miten sitä nyt ajattelee? Ei. Tai ne jos sittenkin. Sitten jotta saadaan ylipäänsä tämmöiseen jonkinnäköiseen esitykseen jotain pientä näyttävyyttä, täytyy ottaa joku semmonen mukaan, joka osaa edes jonkun verran jonkata. Mähän on ihan täysin mahdoton näiden kanssa. Sitten ei tule yhtään mitään, jos mä koitan näitä heitellä johonkin. Nyt tulette muuten ihan kohta näkemään. Sitten tietysti se on sillä monilla on tämmöisiä erilaisia isä-poika-harrastuksia, niin meillä on tämmönen näin. Ja otetaan tässä näin ja katsotaan mitä sitten sen jälkeen. Tästä tulee sellaista pientä jännitystä tietysti aina elämään siinä vaiheessa, että kun antaa pojalle tämmöisiä tulikeppejä ja sitten sanoo, että vittikö heittää niitä mulle, niin aina ei anna tiedäksä, että kummin päin se heittää sen. Että tuleeko se niin päin, että se heittää sen liekki edellä vai mahtoisiko se sitten heittää se kuitenkin jossain vaiheessa ikään kuin kahva edellä. Jota sitä nyt tulee muuten. Tää on just semmonen, tästäkään ei koskaan tiedä miten tää mahtaa käydä. Oho. Sitten tuli semmonenkin juttu tässä näin. Toi liekin tai siis palonesteen valmistaja vaihto. Ja sitten huomattiin yhtäkkiä, että vitsi hei! Tää on uusi neste, niin tää palaa paljon kuumemmalla liekillä ja syttyy paljon helpommin. Se on kiva sillä kun ensimmäisen kerran menet johonkin ja katsot, että ihan samanlainen purkki, eri valmistajan nimi, samannäköinen neste ja sitten kun menee puhaltaan, niin sillä wow! Tää oli hyvän näköinen! No niin, katsotaan vaikka kysyn aina ilman yhtään. Hei, kato! Mä oon oppinut heittämään, mä oon tuohon toiseen käteen. Tää on pikkasen tällainen harrastuksen aiheena näin. Hei! Mikä kärjää? Nyt kun noi jäi tuohon palaamaan, niin en mä viittikö tätä heittää tuolle kaverille. Tässä on se hyvä puoli, kun tässä on tää pikkonen pätkä tätä ketjua, että mistä kohtaa se sit viittii ihan oikeesti ottaa kiinni. Eikä se niin läheltä mene, kun se näyttää menevän. Ei oikeesti. Siihen jää 5 senttiä väliin.